No niin, ja sä vaan Rikapi, tervetuloa taas Dying Lightiin. Aha, taas lähti äänettä pois tutkimaan, ja mä... Alright. Kuka? Oli näitä vikkeliä kavereita. Find a way, missäs päin? Siis... Se on varmaankin aika pitkän matkan päässä tai laukkaa. Kummelin ystävät tietävät tämän vitsin. Eli ei pääse siitä. Toivottavasti tässä nyt ei kauhean pitkälle kuitenkaan mene. Ja katsot, että joku on hirttänyt itsensä, mutta ei se vissiin ollutkaan. Tehän tuolla. Antaa olla, en jaksa lähteä. Jaksanpa nyt lähteä kuitenkin. Inventory full. Okei. Okay. Hirveesti täällä jumppakassa. Onkohan täällä hikisiä miehiäkin jossakin? Tähän on se, mistä mä tulin. And the door leading to the main corridor can only be opened manually. You'll have to get to the security room and throw the switch. On my way. Okay. Jaha, no entäs tästä sitten? Miten me sen sisälle pääs? No. Tämähän on helppoa, tähän jäätiin jo kiinni. Se on oikeesti. Mitä tässä nyt oikein tapahtuu? Niin siis auki saa käsi voimivaa, mutta tota... Mitähän mä nyt tässä taas on missään? Vai oliks mulla se kulkukortti muuten? Ei sitä mun pitäisi täältä ehtimällä ehtiä.
No on tää kyllä taas. Mitä tapahtuu? Miksi tässä ei ole ikkuna? Oikeesti mä jäin tähän kiikki. Mitähän tässä muuten tässä laatikaisessa oli? Inventory full. Primitive peak. Elää sanoa, että mun pitää tonne mennä. Just. Eihän sinne sen... No, otan nyt sinne. Olipa aika vähän oloa. Tuo herää hengissä. Ei herän. Ja nyt pitää ehtiä, jotta kuuluuko kortti löyty siellä. All right, now go down the main corridor. The lab is on the left. When the outbreak happened, Sarah and I stayed in the quarantine to work on the cure. You know who was supposed to protect us? Kadir Suleiman. Rise himself. Ah, huits, pitäis kun sä käytä, nyt se tulee kimppuja. Ei se vissi ihan tule. Katken kuolit sille. Vasemmalle kun piti kääntyä, ei. Stompataan. No. Taas joku tämmönen kivaa tyyppi siellä on. Mitä helvettiä?
Tää kohoo. Käyn, olikos mulla medikittejä, mut tipa kahta. Se 17 medikittiä, okei. No eipähän tarvi. Hammoja aika vähän kuitenkin. You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors. It won't work without full power, though. That's where the generators come in. Head to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction. All right, I'm on it. Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you. Okay. The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can guess how well that worked out, since Zara and I both got stuck here. Oh, be extra careful now. I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there. Tätäs muuten noita... No. Eiks mulla mukaan oo tota noita... Molotovin koktailet. Eiköhän noilla pärjää jonkun verran. Toivottavasti tuo voisi korjata tässä. Räjähti se perkele vielä. Yhtä kunnolla mitä se sanoi, jonnekin jonkun kautta piti jonnekin mennä. Inventory full. Varmaan tonne pitää mennä. Oi vittu. Onkohan sillä useampi nyt? Näistä mitään, kunhan niitä räjähtäviä tyyppejä vaan on. Ai niin, tuo ventilation shaftiin piti mennä. Onkohan näyttää urheiluhulluja alku. Joka paikassa on näitä... Näitä... Gymbageja. Tuo.
tuun. Käännytäänkö tästä oikealle? Näin. Nyt kun mennään sinne, missä on se iso örkkimörkki. Alasko pitää mennä jonnekin? Eikö minusta tuntuu, että tuokin pitää tappaa? Vai sitten itsehän mä tapaan sinne. Mene nyt sinne pois jonnekin, hä? Mitä helvettiä? Miks se jää kiinni? Selvä. Selvä. Okei. Okay. Miten se jää tähän äsken kiinni? Mä en niinku sitä ymmärrä. Tullakohan sitten örkkimörkki tuolta tänne ensin. Minä vähän luulen. No en kerinyt painaa siitä. 2 tonnia menetti pinnojakin siitä. Minnekö vittu mun piti mennä? Hei, ei se ollut tänne. Ei ollut tuonne, kun tuon. Mikä helvetin takia piti tänne asti lähteä? Hyvin menee, mutta menkös. Siellä ei ole mitään. Ottakohan se tuohon sauvuun niinku. Joo. Ei tuossa oo sauvua. Myrkky, mitä liikkeä se sai vaan. Mikä se on? Tuleeko se tuosta tynnyrestä? Mä
hyppää alas, nyt sinne pitää jää. Onko tonne, kun pitää mennä? Mennään täältä kautta sitten. Ja mitenköhän mä pääsen tonne? Mennään hyppää sen lattialle takaisin. Mitä tuossa muuta luki? Just näin. Hitto, jos tääkin pitää aloittaa sitten. Ei, mullahan on mitään käsikranaatti. Missä se on? Hittolainen muuten tota... Aha, okei. Olihan sitä jotain hyötyä sentään siitäkin. En mä tarvitse tuota. Vittu, sä räjähdät. Tää perkelee. Miks se ei juos? Aa, se herää henki. Sekki herää henki. Mitenköhän mä... Okei. Siis miksi mun pitää tänne mennä? No tappaa minut heti, kun mä tonne tipahan niin vähän hopetolle. Mitenhän mun muka tuolta on tarkoitus mennä?
Enää sano, että mun pitää niitä putkia pitkin mennä tonne. No mitä jos mä täältä pääsen sitten? Eihän mitään hyötyä on. Tuonne. Aha, kun se siis tuonne alhi pitää mennä.